Hei ja tervetuloa jatkamaan matkaa tavoitteena elämä. Nyt meillä on 10. päivä ja aiheena meillä on uskon elämän ydin. Olen tämmöisellä jyrkänteellä. Matka on tänne ylös jo tullut jonkun verran kivuttua ja tuosta olisi aika kova tavoite nousta tuo jyrkänne ylös. Meillä elämässä saattaa olla myös jokaisella tämmöisiä hetkiä. Ja me vaan saatetaan päättää, että kyllä minä tästä menen, varsinkin sillä suomalaisella sisulla. Ja meidän on vaikea antaa periksi tämmöisistä tavoitteista, mitä me ollaan elämässämme asetettu. Et tuosta se on nyt ylöspäästävä. Mutta uskon elämän ytimessä oikeastaan onkin vähän päinvastainen asia, nimittäin antautuminen. Ja antautuminen ei ole meille ihmisille kovin helppoa. Periksi antaminen riidoissa, ehkä tiedämme, haluamme yleensä olla oikeassa. Mutta suhteessa Jumalaan antautuminen Raamatun mukaan on tärkeä sillä tavalla, että Raamattu sanoo meille, että antakaa elämänne täydelliseksi uhriksi. Näin te palvelette Jumalaa järjellisellä tavalla. Tämä on siinä meidän uskon elämän ytimessä. Mutta mikä sitten oikeastaan estää meitä antautumasta Jumalalle? Itse ajattelen, että se voi olla helposti vaikka pelko. Me pelätään, että tietääkö Jumala oikeasti, mitä me tarvitsemme ja mihin hän meitä vie. Se voi myös meitä hämmentää. Pelko siitä, että Jumala ei oikeastaan ajattelekaan meidän parasta, vaan haluaa ehkä kenties toimia omien päämääriensä hyväksi. Ja tämä voi estää meitä. Toinen voi olla myös ylpeys. Ajattelemme, niin kuin tässä jyrkänteen reunalla, että kyllähän minä tuosta selviän. Ja minun pitäisikin selvitä. Ja se on toinen asia, mikä estää meitä turvautumasta Jumalaan ja antamasta elämämme hänelle, antautumasta hänelle. C.S. Lewis on sanonut, että oikeastaan vasta silloin, kun me antaudumme Jumalalle, me alamme ymmärtää ja nähdä sitä omaa todellista identiteettiämme. Siinä yhteydessä me oikeastaan tulemme siksi, miksi meidät on luotu. Silloin, kun me antaudumme Jumalalle. Ja sitten toinen asia on, että se antautuminen, kun me ollaan antauduttu Jumalalle, niin mikään ei oikeastaan voi meitä voittaa. Se on vahva ase täällä maailmassa, koska silloin Jumala voi meitä käyttää. Ja antautumisessa on myös siunaus. Kun me antaudumme Jumalalle, Jumala voi meitä käyttää ja alkaa johtaa meidän elämäämme. Ja antautuminen merkitsee, että jos me emme antaudu Jumalalle, niin me antaudumme kyllä elämässämme jollekin muulle. Esimerkiksi omille haluillemme, toisten mielipiteille tai jollekin muulle, joka on tavallaan epäjumala silloin meidän elämässä. Antautuminen Jumalalle tarkoittaa sitä, että meidän elämässä on siunaus ja me tunnistetaan, että meillä on rajat. Me ei kyetä tekemään kaikkea itse ja meidän tahto yhtyy Jumalan tahtoon. Sinun tahtosi Jumala, minä teen mielelläni. Siunattua päivää sinulle ja jatketaan matkaa taas yhdessä.